Moi! Kun puhutaan kahvin juonnista, niin ensimmäisenä tulee mieleen yleensä Ranskan café au lait tai Italian espresso tai mun lemppari cappuccino. Teille saattaa tulla yllätyksenä, että Suomi on itse asiassa kahvinjuonnin johtajamaa. Suomalainen juo vuodessa noin 10 kiloa raakakahvia. Ja mä voin tosi hyvin uskoa tämän, koska mä tunnen monia suomalaisia, jotka ei pysty edes päivää sanoa ilman, että on juonut 2 kuppia kahvia aamulla. Mun isä esimerkiksi juo aamuisin sellaisen puolilitrasen kahvia. Miten kahvi on sit noussut niin kovaan suosioon Suomessa? Kahvi saapui Suomeen 1600-luvulla ja se oli kuninkaiden juoma vielä 1700-luvulle asti, jolloin se levisi tavallisille kansalaisille. Kahvin kulutus kasvoi nopeasti, mutta toisen maailmansodan aikana sitä alettiin säännöstellä ja alettiin käyttää kahvin korviketta, joka tehtiin ohrasta, rukiista ja voikukan juuresta. Ja yleensä siihen ei edes laitettu yhtään oikeaa kahvia, joten voitte arvata, että se ei kauheasti kahvilta maistunut. Mä kysyin tästä mun mummulta, joka muistaa vielä sota-ajan, ja se kertoi mulle, että kaupasta siis ei todellakaan saanut kahvia, joten tätä kahvin korviketta sitten tehtiin kotona paahtamalla näitä viljoja. Ja kuulemma sodan jälkeen, kun kahvia taas sai kaupasta, niin siihen kyllä oli aina rahaa, koska vieraille piti kuitenkin aina tarjota kahvit. Ja tää kuuluu vieläkin suomalaiseen kulttuuriin, eli aina pitää olla kahvia, jota voi tarjota vieraille. Eli iltapäiväkahvit tai pullakahvit on tosi tärkeät Suomessa. Ja vieraana ollessa kahvikulttuuriin kuuluu kursailu, mikä tarkoittaa sitä, että kun pyydetään kahvipöytään, niin vieraat on niin kuin ei kuuliskaan. Eli ei voi heti suunnata kahvipöytään, vaan pitää odottaa, että pyydetään ainakin toisen tai jopa 3. kerran. Suomalaisia kahvimerkkejä on esimerkiksi Kulta Katriina, Juhlamokka ja Presidentti. Ja suurin osa suomalaisesta kahvista on vaaleapaahtoista, koska se maistuu suomalaisen veden kanssa tosi hyvältä, mutta tummapaahtoinen on alkanut nousta suosioon viime aikoina. Suomessa juodaan siis suodatin kahvia, eikä mitään pientä espressoa, vaan kunnon kuppi kahvia, joko mustana tai maidon tai kerman tai sokerin kanssa. Mun täytyy sanoa, että onneksi mä en ole riippuvainen kahvista, mutta kun mä haistan tuoreen kahvin, niin kyllä niin alkaa tehdä mieli.